Joo, tänään olisi taas vuosi lisää mittarissa. 43. No, nämä on semmoisia välivuosia, että eipä näitä nyt sen kummin kannata ruveta juhlistelemaan. Mutta ehkä nyt tämmöinen pienoinen synttärispesiaalivideo. Ja tiedättekö, että mä kuvaan vielä tällä minun vanhalla sotaratsullani. Elikkä Sony HDR, mikäs tää oli muuten? Täytyy katsoa ihan. Sony HDR CX160E. On jokunen erinäinen video kuvattu tällä. Akku tässä alkaa vähän huono olemaan, mutta muuten zoomit toimii. Tällä on oikeasti kuvattu jokunen 1000 pätkää. Hei, kokeillaanpa, lähtisikö tuolta pöntöstä mitään. Ihan ensimmäiseksi tarkoitan karkasta. En meissä pöntöstä. Minähän olen tässä, kuulkaas, pyöritellyt jo aika mukavan tovin. Höpötellyt kaiken maailman ummet ja lammet ja armeijastooreja ja vaikka ja mitä. Ja arvatkaapa, oliko nauhoitus päällä. Tämä lähti erittäin hyvin, tämä synttärispesiaali käynti. No, ei tässä nyt ole kyllä mitään mahdottoman mainittavaa Gargan osalta ollut havaittavissa. Muutaman kerran on lähellä käynyt. Tolppia on ruvennut tulemaan ihan reippahasti, mutta ei kumminkaan ole karkaan asti luikahtanut. Eli 50 laitoin. Jos tuosta 100 kiekkaa lisää, niin. Olisiko nyt? Ei. Nyt kun olisi täällä, olisi mitään ollut valmiina täällä taustalla. No, kolmen kimpat. Vieläkö voisi muuttua? Nyt siihen se ainut ja oikea. Sini. Ja troll. Mut joo. Todellakin tota syntsäpyntsät on tänä päivänä. Ja näin päin poikkeen. Suottaa olla, että kunhan tässä nyt katsotaan tämä Garga spektaakkeli loppuun. Todellakin spektaakkeli. Niin. Käydään sen jälkeen vähän katselemassa, josko sitä jotain pientä testattavaa vaikka löytyisi. En tuossa aamulla syönyt edes aamupalaakaan juuri sen takia, että sitten jaksaa vetää sitä jonkun testituotteen kituusiin. Mä normaalisti syön aina puuroa, ison semmosen lautasellisen ja siihen muutamat leivät ja jogurttiakin, mutta nyt jätin kaikki sellaiset pois. Karka vaikuttaa nyt kyllä sille, että oisko pienet semmoset alkuviikon tota rauhallisuus hetket meneillään. Se voi olla meditaatiot. Kyllä on itellä ainakin tässä nyt sanotaan, no tässä viime kuu, tämä kuu, niin on hyvin, on kyllä karka maksellut. Ihan se on todettava. On. Mutta tietenkin välillä sitten tulee näitäkin vaiheita, että ei nyt ihan joka depolla tule 1000 euron kotiutusta kumminkaan. Eikä näin pidä ollakaan, se ei ole enää realismia.
realismia on sellainen, että välillä myös ne depot menevät. Eikä se haittaa ainakaan meikäläistä. Se kuuluu tähän meininkiin. On näitä niin monta vuotta tullut jo pyöritettyä. Tietää, mitenkä nämä hommelit toimivat. Välillä nämä antaa ja välillä nämä ei anna. Välillä tulee sellaisia putkia. Mä muistan, oliko se viime vai toissa vuosi. Niin syksystä loppuvuosi, varmaan 2-3, olisiko ollut 3 kuukautta. Ei mitään järkeä. Ihan, siis joka depo, oikeesti. Minä muistan, minä videoitakin tein tosi paljon sillä. Niin ei niinku, minä ajattelin, että tämähän olisi todellista. Et siinä oli kyllä semmoinen, sanotaanko, että voittoputkien putki. Putki. No, nyt tämä oli tällainen, ellei tästä ala. Ei ala. Vielä saadaan 40 sentillä 3 kappaletta. Ja sitten lähdetään testailemaan. Kyllä. Kiitoksia Karkalle kumminkin. Muistakaa aina kiittää. Kävi miten kävi. Ennen kuin lähdetään testailemaan yhtään mitään, niin kuunnellaanpas luikahtaisiko tästä meikäläisen upeasta ja mahtavasta akustisesta kitarasta minkäänlaisia soundeja. Tuskin, mutta ainahan sitä voi kokeilla ja toivoa ainakin, että sieltä tulee jotakin muutakin kuin pärinää ja pörinää. Enkä tiedä, onko tämä edes vireissäkään. Mitähän se tuollainen pötkylä pitää oikein sisällään? Lähdetäänkö katselemaan? Kylläpä löytyi tällainen mukava testailupaikka. Siitähän pääsee luikahtamaan vaikka järveenkin halutessaan. Mun olisi pitänyt ottaa Karka kyllä mukaan tänne. Vähän käydä tuolla virkistäytymässä. No. Täytyy katsoa, jos tuossa illan kähmyrässä vaikka vähän kokeilisi uudelleen. No niin, sieltähän löytyy, kuulkaapas, aika. Mukavan näköinen ja kokoinen tuote testattavaksi. Eikä se saisi pikkukuvaan, odottakaapa. Tästä vaikka pikkukuvaa. Oisko hyvä? Ja tohon viereen sitten vähän tekstin tynkkää. Vaikka tälle. Onhan mulla nyt nauhoitus päällä. Rek on. Eikä samalla niin kuin pönttöhommeleissa mä kävin. Jees, elikkä tämmönen kuulkaas tupladok testipenkissä näin kauniina tiistai-päivänä. Tupladok. Ja makkaraksi valitsin Krakovan makkaroita, kun nämä nyt sitten on. Näinpä se taittavi olla. Ihan ensin makkaro. Ai, onpa mun. On muuten mausteinen. Onpa muuten mausteinen. Ai, on hyvä.
Entäpä sitten, kun jyrskäytetään tuosta ihan semmoinen kunnon biitti? No. On. Tuota. Ketsuppia, sinappia pyysin mausteeksi. Tähän olisi saanut vielä jotakin majoneesia, mutta mä en sitä nyt ottanut. 7,90 €. Joo, huoltoaseman hinnat tietenkin. Mutta on tää nyt ihan silleen, sanoisinko, että ok. Onhan tässä syömistä. Tietenkin tätä höttöähän tässä on myöskin, tämä sämpylä tai mikä nyt onkaan, mutta kumminkin arvosanaksi tupladokille 3/5. Kyllä. Hei, tämmöiset pienet pätkät tähän syntsäpäivään. Saa onnitella jos haluaa, jos ei halua niin ei oo pakko. Nää on välivuosia vaan. Jees. Erittäin mukavaa tiistain jatkoa, viikon jatkoa kaikille ja minä alan tämän syömään loppuun ja nautiskelemaan maisemista. Morjentes!